Mitkä argumentit olivat takana, kun valitsit, että tämän kauden liigaseura on nimenomaan Turun Palloseura? No kyllä se oli se, että täällä aletaan uutta nousua tekemään ja palautetaan TPS sinne, minne se kuuluu, eli kärkikahinoihin. Mistä se pelaaja ikään kuin tietää? Se näkee tietysti markkinoilla jo, että miten mitkäkin seurat lähtevät kauteen, niin vahva signaali tuli Turusta, että täällä haetaan mestaruutta. No kyllä se näin on, että kyllä sitä pelaaja aistii ja se toiminta, mikä tähän Tepsin ympärille on rakennettu hallituksesta pohjalle asti, niin kaikki tekeminen viestii sitä, että täällä halutaan menestyä ja myös itselle, kun tavallaan viime kauden ura alkoi uudestaan ja kaikki on takana päin, niin tämä oli kyllä loistava vaihtoehto. No niin, siinähän se nyt on se faneilla ja monella muullakin se ajatus, että tiedetään, että olet ihan loistava pelaaja, mutta rikkonainen ura loukkaantumisten takia. Aina olet tullut takaisin ja aina tullut tehokkaana, mutta kuitenkin liian paljon jäänyt pelejä väliin. Missä iskussa mies lähtee tähän kautta? No mies lähtee ihan täysin terveenä, että tällaista ei ole ollut vuosiin, että 7-8 vuoteen. Ja se on urheilija-arkea ja se on tekosyytteen haku sitten, että jos aina on yritetty tulla parempaan takaisin kuin oltu ja siihen on onnistuttu hyvin tähän mennessä. Ja nyt kun ei tule takapakkeen, niin mihin tässä voikaan onnistua? No se on varmaan aihe. Voisi kuvitella, että ihan älyttömän hieno fiilis jo se, että lähtee kauteen. Sehän on ihan inottavaa joka kesä lähteä sieltä kuntoutusten kautta rakentamaan uutta, mutta lähdetään niin kuin pitäisikin lähteä. On. Kyllä nyt on ollut oikein kivaa ja pääsee joukkueen kanssa vielä touhumaan. Että ei aina yksin tarvitse tehdä, niin se käy jo henkisestikin aika raskaaksi. Että kyllä innolla oikein ottaa ja vielä tämä CHL alkaa, niin kuin pikkupoika. Hei, minkälainen miksaus teidän joukkueessa on? Siinä nyt on tullut kovia paluumuuttajia, on kokemusta, on nuorta. On persoonallista tsekkiä löytyy jenkkiä ja sitä ja sun tätä. Minkälainen miksaus siellä on kopissa? No kyllä on, pitää sanoa, että oikein railakas. Railakas, nuorekas, lätkäjengi. Sanotaan, että se on vähän niin kuin palattu vanhoille poluille. Että jääkiekko pelataan sen takia, kun se on hauskaa ja totta kai se on ammatti ja sitä tehdään täysillä. Mutta yritetty hakea sitä iloa ja sitä näkyy kyllä. Että joka päivä on ollut hauska. Toihan hei musiikkia korville vanhalle jääkiekon seuraajalle. Niin, kyllä, ja itsekin harrastajalle, ketä alkoi harrastaa joskus, ja vieläkin tämä tuntuu harrastukselta, niin mikä siinä? No ketä sieltä tiedetään, että kauden aikana nousee tiettyjä tyyppejä, ja osa niistä nousee siellä pukukopissa sankariksi, ja osa kentällä, niin heitä pari täkyä jo, että Lauri Tukosen lisäksi, ketä siellä huudattaa yleisöä. Joukkue on niin laaja. Mutta kyllä mä uskon, tuossa on niin lahjakkaita nuoria, Pulli, Rantane. Mä veikkaan, että sieltä tulee yllättävää tasonnostoa ihan, jo, en nyt sano kansainvälisen huipun, mutta SM-liigan huipulle ja onhan meillä niin kiven kovia ammattilaisia ryhmässä tällä hetkellä. Ihan katsoo meidän kapteeni Nummeliin niin jo yli 40 vuotta ja millä tasolla pystyy vetämään, niin kyllä meille kaikille tämä on oikein herkullinen tilanne. Näin se menee, mutta yksilöthän ei ratkaise. Joukkue rakentuu ikään kuin siinä vuoden aikana ja vaikka Jokerit vaihtoikin sarjaa, niin aika kova liiga näyttäisi olevan tiedossa, että kyllä sieltä vastusta löytyy ihan sieltä entisestä seurasta Lukostakin ensi kaudelle. Länsirannikon derby. No on, kyllähän liiga on kova. Ainahan liiga on ollut kova. Tämä on kumminkin sellainen, tätä sarjaa pelataan tosissaan ja joka peli lähdetään aina voittaa. On se mikä nimi selässä tai mikä rinnassa, niin ei se siihen vaikuta. Että kyllähän kun katsot joukkuetta, niin kaikki joukkuet on kovia. Eikä ole. Kyllä ne on. Kyllä ne aina on kovia. Se on semmoinen henkinen taistelu, mikä pitää lähteä aina käymään, että ammattiurheilu. Niinhän se on, mutta se on hieno nähdä nyt muutaman vähän synkemmän vuoden jälkeen, niin nähtäisiin taas tässä länsirannikollakin hyvä sutina. Se on kuitenkin semmoinen alueellisesti tärkeä juttu. On. Kyllä. Toivottavasti yleisö löytää hallin, niin tuo hyvä pöhinä. Kiitos. Kiitos.